No mä katon, mä kun tohon. Hän tässä. Tervetuloa viettämään markkinapäivään. Minä olen Nilahen Pepe tuolta Hartolan kyliltä ja soittelen teille tässä markkinamusiikkia harvakseltaan aina tuossa kappaleen silloin toisen tälleen. Ja valssimusiikkia lähdetään liikenteeseen. Muistoja Karpaatelta Hanuri Valssi tässä ensimmäisenä. Ja ei muuta kuin mukavaa markkinapäivää kaikille. Let's go.
Tuhannesti paljon kiitoksia vaan. Tällaista hanurimusiikkia tässä. Tällä hanurilla nyt ei pysty mitään kummempia juttuja soittelemaan, mutta tällaista maalaismusiikkia. Tämmönenhän olisi kiva, mutta monesti täällä miettii, että kesä on tuossa. Aloluokki on A-luokka, on kiinteet tämmöiset tekstiilit ja puu ja paperi, mitä pysyy sammuttaa ihan vedellä. Sitten on B-luokka on öljyt ja C-luokka on kaasut. Ne on yleiset. Ihmisillä yleensä on ABC-luokan sammutin, jauhesammutin, mikä on itse hyvin monikäyttöinen ja kustannustehokas ja pitkä huoltovälisiin. No, yleensäkin ei sammutin sammutumistekniikkaa samaan. Jos tällainen on jossain työpaikalla tai koulussa, niin kannattaa koulussa kysyä, että saa kokeilla, miten se tämä sinne kohti. Etätilanteessa käydään kisassa. Parin metrin päässä voit alkaa painamaan täältä, sitten levität sitä tälle ainetta tänne. Thank you.